tänään sain ekaa kertaa tuo kasettikärryn perään, niin pääsee taas uusia asioita harjoittelemaan ja tätä kasetointia. Niin tosiaan ennen kuin tuossa lähdettiin, niin käytiin hallin pihalla kiristämässä akseleet teräslakuppeja kärrystä. Oli vähän löysällä, niin kirattiin kaikki kiinni, niin nyt ei pitäisi olla mitään. Seuraavaksi ollaan tosiaan Montulle menossa hakemaan torraa tuonne työmaalle. Ja minä olen tosiaan Miika Erkkilä ja 18-vuotias. Ollut tässä Roopella nyt kuukauden päivät töissä ja metsäkoulusta tullut tähän puuautopuolelta. Sieltä vähän ajokokemusta ja nyt ollut sitten tässä harjoittelemassa tätä ajamista. Ja autoksi valikoitui tämä Fullerisisu, niin olihan se aluksi vähän hakemista, mutta kyllä se melko äkkiä oppii ja koko ajan sitä oppii lisää ja kertyi kokemusta tästä ajamisesta ja tämmöistä jatkuvaa harjoittelua, mutta semmoista se aina on. Kyllä se välillä tuo loota rutisee, välillä käy semmosia blackoutteja, mutta just sen kokemuksen myötä niin se toivottavasti vähenee sitten, mutta kyllä tää mun mielestä ihan hyvin onnistuu siihen verrattuna paljon kun on nyt kokemusta, niin totta kai välillähän se tieteen rutisee. Joo, tästä risteyksestä tosiaan käännytään nyt tuonne Montulle ja siitä on vielä muutama kilometri, niin saadaan ainetta kyytille ja päästään työmaalle takaisin. Pitää opetella vähän näitä kaikkia erilaisia murskelajeja ja näitä, että minkä kokoista kiveä pitää olla. Melko äkkiä ne oppii, kun kysyy justiinsa lastaajalta, että mikä on mitäkin, niin siinähän ne tulee nopeaa tutuksiin. Yhteispeli, mitä mä oon tässä ollut hommissa kaikilla työmailla ja tälleen kaikkien lastareiden kanssa ja muuta, niin on se kyllä mun mielestä mennyt oikeinkin hyvin, että kaikki on niinku valmiina auttamaan ja neuvomaan. Ja vaikka itse uutena tässä alalla niin voi silti ilman mitään kynnystä kysellä apua ja mukava tässä on ollut. Ja kyllä nyt varmaan lälläriä vähän huuella, että kuuleeko Jarkko? Joo, minä olen nyt taas hakemassa tätä 300 täällä, mutta sinne taisi sun luokse tulee joku auto, niin laitatko nää sille ekaan. Ei kyllä saa mitään selvää. Mitähän se sanoo? Ai se tulee. Kun se ei sanonut mitään, että olisiko sillä tuolla allalla tätä samaa. Joo, eipä tosiaan kauaa tarvitse ihmetellä ja siinä oli ihan hyvin painoja, mutta nyt painut tässä nupilla hetken ja just kun tuolla vettikeikka käytiin, niin jää siinä kun kärryssä eniten painoa, niin nyt kun tulee vetäjä ja kärry maksimipainot, niin kyllä pitää ihan erilainen suunnitella nuo kaikki mäet ja muut ja jarrutusmatikot ja tämmöiset, kun on täydet painot. Varsinkin manuaaliautolla, niin se on tärkeää katsoa ne vaihteet valmiiksi ja olla valmiina vaihtamaan sitten, jos on isompi mäki, niin pitää olla vähän erilainen valppaana kuin mitä automaattiautolla. Olen itse vastuussa siitä pykälän vaihtamisesta.
Minuthan puupuolelle sai hakemaan tuo tietysti isot koneet, nehän ne aina kaikkia kiinnostaa ja olin kuullut hyvää alasta ja mulla justiinsa isoveli samalla alalla, niin vähän samoja jalanjälkiä meni ja siitä polulta erkanin kun lähi pölliautopuolelle, että hän jäi sitten niin kuin tuohon konepuolelle ja meni harvesterikuskiksi ja minä sitten tähän autopuolelle, niin kyllä minua kiinnosti enemmän tämä rekkapuoli, mettäkoneiden kuljettaminen, niin siitäpä minä olen päätynyt sille alalle ja tässä sitä nyt ollaan ajamassa ja sieltä on kanssa saattanut jotakin kaikua tulla tähän niin kuin metsäalalle ja ei ole kyllä valittamista. Tää on oikein rentoa ja mukavaa hommaa ja mikäs tässä. Pienempänä on paljon kuljettu metässä ja retkille ja justiinsa siellä suvulla justiinsa sitä omaa mettäpalstaa, niin siellä käyty ihmettelemässä niitä hommia justiinsa. Ja sitten justiinsa kun kävi tuon mettäpuolen, niin siinä niinku syveni paljon tuo tietämys kaikista tuosta metsänhoidosta ja muusta, että siinä koulutuksessa käsiteltiin melko laajasti sitä mettäalaa ja siihen liittyvää kaikkea hoitoa ja hyödyntämistä ja tämmöistä. Täällä Lapissa saa kyllä olla melko varuillaan noiden porojen kanssa. Noita liikkuu melko paljon. Sehän on just sitä ennakointia. Mitä isompi auto, niin sitä paremmin pitää koittaa ennakoida ja pitää katse justiinsa kaukana, että ei tulisi niitä äkkijarrutuksia, äkkitilanteita, että pyritään kaikin mahdollisin tavoin välttämään niitä, että ei tulisi semmosia. Ja jos tulee eläimiä eteen, niin riippuu eläimen koosta ja mitään pieniä ei lähdetä näillä isoilla autoilla väistelemään, että siinä voi sitten niin helposti käydä se vahinko, jos lähtee isolla autolla äkkiliikkeitä tekemään, niin jos joku jänis menee tuosta tien yli, niin sen takia on auto tuolla ojassa, niin tällä sen verran miettiä sitä, että mitä lähtee väistämään. Eri asia sitten, jos tulee joku hirvi tai poro, niin nämä on sitten sen verran isompia, että jos ei enää mitään tehtävissä, niin koittaa piettää autotiellä ja siitä toimia siitä eteenpäin, jos sattuu tapahtumaan jotakin, mutta samanlaihan se on vaihelaatikko missä muutkin. Toki se on se saanut vähän semmoisen maineen, että olisi haastavampi kuin muut, mutta mun mielestä harjoittelemalla se justiinsa oppii ja sitäkin, että vaihteet rutisee ja tälleen, niin se kuuluu siihen oppimiseen. Ei sitä kannata pelätä, että ne vaihteet rutisee, se kuuluu siihen prosessiin. Justiinsa kun ajat tarpeeksi autolla, niin sä opit sen kaikki niin kuin vaihteet, mille nopeudelle mikäkin vaihe ja mikä kierrosalue pitää olla ja sitten just se kun vaihtaa, että paljonko pitää antaa kaasua tai muuta tällaista. Ja sitten just se mitä enemmän ajaa, niin sitä paremmin oppii ne vaihteet, että mikä on niin kuin mihinkin tilanteeseen kaikista paras ja tälleen. Niin kokemuksella sen oppii. Eipä sitä oikein muuten voi opetella. Monta eri tapaa justiinsa tuo, miten kytkintä käyttää, että napauttaako kahdesti vai kerran vai käyttääkö ollenkaan. Että se on vähän miten oppii. Itse käytän sitä silleen, että käytän kytkintä vaan siinä kun otan vaihteen pois, niin se helpottaa siinä paljon. Ja sitten kaasun kanssa lyö isompaa vaihetta ja siinä ei tarvi niinku kytkintä enää. Silloin kun ottaa vaihteen pois, niin siten minä olen se oppinut. Tässä firmassa on justiinsa hyvä, että jos tulee mitään pieniäkin kysymyksiä tai
ongelmia töissä, niin todella matalalla kynnyksellä pystyy Roopelle soittamaan. Ja hän on justiinsa sitä painottanut, että pitää kysyä ja ei saa stressata ja tälleen. Että se on ollut kyllä tosi mukava huomata, että on semmonen työnantaja, joka niinku justiinsa ei niinku suutu, jos kysyy kysymyksiä tälleen. Että se on kyllä ollut mun mielestä hieno huomata. Ja tän nesteyksestä huolta. Kirkasta suoraan mulle. Joo, joku vois väittää, että se on vettä, mutta vettä se on. Ensimmäisenä sitä lähdetään irrottamaan kärry. Ja sitten käydään kippaamassa kaikki nupin sisältö ja sitten tullaan hakemaan toinen lava. Sama homma uudestaan. Tässä on tämmönen boksi, josta saa, mulla nyt oli jäänyt päälle, mutta tästä tarvittaessa saa valot tähän kärryyn päälle, vaikka ei johtaja kiinni. Ja sitten saa lisäksi myös varoitusvilkut. Se on sitten hyvä, jos on semmoisessa paikassa, missä kulkee paljon muutakin liikennettä, niin saa kuitenkin kärryyn valot, vaikka ei ole autossa kiinni, niin se on tärkeää tuon näkyvyyden kannalta.